punainen, että se on rakkauden ja kärsimyksen väri. Ei me olla siinä, missä me haluttaisiin olla. Se on ihan rehellinen vastaus. Että kyllä tämä tulee viemään aikaa ja sen arjen toimintakulttuurin kautta me lähdetään sitä muutosta myös viemään eteenpäin. Mutta siihen iso kuva on siihen, että me tarvitaan myös meidän junnupolku siihen mukaan. Et meidän pitää pystyä rakentamaan kestävää menestystä ja se vaatii sen, että meillä on omasta takaa pelaajia. Se vaatii meidän junioritoiminnan sille huipputasolle, mitä Euroopan huippuseura vaatii. Ja meidän tavoite junioripuolella on kehittää liigapelaajia myös meillä, mutta kokonaisuuteen liigaan me saadaan IFK-viestiä. Menee Suomessa myös eteenpäin ja mä toivon, että ne kundit on kiitollisia siitä, jos me ollaan autettu heitä eteenpäin urallaan. Et meidän pitää olla joka vuosi tulossa Suomen ihan kärkeä meidän junioriputkesta ja se vie myös aikaa, kun sitä kehitetään. Jokainen vuosi on erilainen ja tässä työssä niin tosi usein, jos tunne vie, niin eletään niin hetkessä, että sen takia mun pitää ottaa itteeni aika paljon irti ja pystyy näkemään sitä kokonaiskuvaa ja elää vuotta kahta eteenpäin, jotta meidän valmennus pystyy keskittyä tähän, tässä ja nyt. Ja sitten jos se menee liikaa siihen, että ei katso isoa kuvaa, niin mun työ on myös herätellä valmennusta siihen suuntaan, että hetkinen, että nyt pitää katsoa vähän, näitä jätkiä pitää saada ajettua sisään. Kyllähän valmennuksen niillä on se kompetenssi sitten taas ihan siihen nyanssiin ja siihen peliin ja siihen detailiin. Että sun pitää myös antaa luottamusta heille, että ne osaa tehdä se työ, mihin ne on palkattu. Mutta mä näen, että mun roolissa pitää pystyä kysyä oikeita kysymyksiä, että ne itse haastaa ja muistaa haastaa itteensä. Mutta rauhassa on saanut tehdä töitä ja saanut tehdä päätöksiä sitten taas urheilutoimintaa. Että ei semmoinen päivittäisten päätösten tekeminen tai joidenkin isoinkin päätösten tekeminen, niin ei se vaadi sitä, että pitää joka kerta kysyä hallitukselta. Että kyllä pitää olla se luottamus seurassa, jos mut palkataan tähän tehtävään, niin tehdä myös niitä urheilutoiminnan päätöksiä. Se pitää tiedostaa, se pitää ymmärtää, se pitää hyväksyä, että ihmiset tulee aina arvostelemaan mua joukkuetta, meidän valmennusta sen tuloksen kautta. Ja sitten taas meidän pitää pystyä pitämään se tunne irrallisena siihen, että meidän pitää pystyä arvioimaan meidän tekemistä. Jos tuloskauden päätteeksi on meillä huono, niin kyllä mä kannan siitä kokonaiskuvasta vastuun. Se on mun vastuulla. Valmennukselle on se päivän arjessa, niin meillä on molemmilla vastuu, mutta mä kannan sen isomman vastuun ja kyllä mä nostan kädet pystyyn sitä. Me halutaan olla Euroopan suurin seura ja paras. IFK haluaa olla Euroopan suurin ja paras seura. Se on aika paljon haluttu. Niklas Bäckström, onko se realistinen ajatus, että IFK olisi sellaista jonain päivänä? Jonain päivänä on, mutta tietenkin tässä, mitä lähihistoriassa ollaan tehty, niin takamatka on vielä. Eka pitää ottaa askel, että sä oot Suomen suurin seura. Niin. Sitten sä rupeat vähän niin kuin lähteä mittaa näitä muita eurooppalaisia huippuseuroja vastaan. Kun ajatellaan vaikka Suomen tilannetta, niin IFK:han on pelannut monena vuonna keväällä aika hyvin, mutta Kärppiin ja Tapparaan verrattuna, niin onhan se välimatka edelleen Suomessakin aika suuri. No se katsoo kokonaisuutta, että miten tuottaa myös niin kuin Kärpät tällä hetkellä pelaajat on oman rosterinsa, vaikka se on jo ennestään niin kuin hankinnoilla ja vanhoilla pelimiehillä, mikä kotioppailu on erittäin kova, niin silti kumminkin siellä nuoret saa ihan isossa roolissa, niin kuin Radyveleksi puhuu, nekin pelaavat vielä YV:tä siellä ja tämmöiset, että saa oikeasti niin kuin näyttöpaikkaa, saa okei, se mikä Kärpissä ja Tapparassa varmasti, jos vertaa isoihin suomalaisiin seuroihin muihin, niin se, että menestystä on tullut viime vuosina, siellä voidaan ottaa vähän riskejäkin noiden nuorten pelaajien kanssa, mutta ei se kumminkaan ihan tätä koko kuvaa näyttele silti, että tuolta hirveästi on pano hyvkistä. Jos heiskanetään pois luvuista, niin hirveästi mitään ei suurta. Ei ole tullut. Tietysti juniorituotannon tila, se mitataan vasta parin vuoden päästä, mutta tässä Tobias Salmela on jonkun aikaa jo IFK:n puikoissa ollut, ja tässä nähdään vertailulukuja Oulun Kärppiin. Tuossa on edelleen aivan selvä ero Niklas Bäckström sen suhteen, että kumpi suorittaa hyvin ja kumpi erittäin hyvin. No tämä on just se huipun ja hyvä ero, että se on kumminkin niinku sen eron huomaa, ja tietenkin ehkä tuossa, mikä voisi olla vähän tai erittäin tärkeä tuo päävalmentajan määrä, että se saisi niinku rauhoitettua, että puhutaan, että sä kasvatat NHL-pelaajia, mutta sun pitää jossain vaiheessa rupea kasvattaa omia valmentajia, ketä tulee siitä omasta kulttuurista, omasta tavasta toimia ja saada heitä esille. Ja ehkä Kari Jalosen jälkeen siellä on ollut vähän niin kuin vaihdellut aika paljonkin. Se on nimenomaan näin. Nyt mennään Subilla katkolle ja Telialla jatketaan keskustelua.
siltä kantilta, että onko tapahtumassa oikean suuntaista kehitystä. Sä olit, Arska, just Nordicsella vietit aikaa tekemässä Ari Wallin showta. Tapahtuuko siellä nyt oikeita asioita suhteessa tähän tavoitteeseen, että he olisivat Euroopan paras seura? Mun käynnin jälkeen toivottavasti. Suunta on kääntynyt, saadaanko grafiikka ruutuun. Mutta siis, kun tuossa sanotaan muutama tunti tuossa Salmelaisen topparin kanssa viitettiin, niin kyllähän siinä niin kuin, kyllähän visiot ja ne näkemykset, mitä siellä halutaan tehdä, on oikeita, mutta niin on ollut mun mielestä IFK:ssa aikaisemminkin. Jos halutaan oikein saada sen muutos aikaan, niin se niin kuin enemmän sitä suusta siihen tekojen tasolle, että tehdään sitä hommia, mitä puhutaan. Ja tietty se IFK:lla ylpeys siinä pitää olla, mitä se historia niin kuin velvoittaa, mutta että semmoinen pitkäjänteisyys, niin se on vähän, ja se kärsivällisyys puuttunut, niin katsoi esimerkiksi valmennuksia, joo, niin on niin kuin siinä ollut, että se pitäisi saada ensinnäkin kuntoon ja sitten tosissaan löytää se keino niiden omien junnujen kehittäminen ja tavallaan niille se iso rooli antaminen tuossa liigassa. Näetkö sä, Nikke, niitä asioita, mitä organisaatiossa pitäisi näkyä, jotta tämä kehityskaari olisi oikeanlainen? Tietenkin tuo topparilla on 2 vuotta takana, niin se on jääkiekossa hyvin lyhyt aika, että jos miettii viimeiseen vaikka 10 vuoteen, mitkä harppaukset Tappara ja Kärpät ottanut, että ennen kuin saat ne kiinni, siinä menee oma aikansa, mutta siellä on, niin kuin, hänellä on nyt tärkeä se, että hän saa omat hyvät oikeat miehet oikeisiin paikkoihin, että sekin ottaa oma ne aikansa, että saat sen henkilökunnan, minkä haluat ja saa tehdä niitä päätöksiä, mutta jos miettii IFK-resursseja, pääkaupunkiseutu, ainoa liigajoukkue, niin kaikki mahdollisuudet on.